Tänään esittelyssä Solaris LED-ulkovalo liiketunnistimella. Tässä on päällä aurinkopaneeli, joten tuote ottaa kaiken virran auringosta, jopa ilman suoraa auringonvaloa. Valo ei syty turhaan, koska tässä on liiketunnistin, niin se ei sitten pala koko päivää siellä niin, että loppuisi virta, vaan pelkästään liikkeestä. Toinen juttu, mikä näissä on sitten, niin on hämärätunnistin. Ja nyt kun mä laitan käden tähän päälle, niin valo syttyy, ja kun mä otan sen pois, niin valo sammuu. Löytyy meidän kaupasta kahden eri värisenä, mustana sekä valkoisena. Kiinnikkeet, niin saat helposti sen sitten seinään asennettu. Mä käyn nyt tosiaan asentamassa tästä yhden tuotteen tuohon pihalle, niin katsotaan miten helposti se käy ja miten se toimii pimeällä. Mä en nyt itse laita ruueja, kun mä en vitti tehdä reikiä meidän toimistotalon seinään, mutta kaksipuolinen teippi käy kans oikein hyvin.